kun valmistaudut kilpailuun tai tarvitset reipasta lomittajaa. Kun etsit jälkihoitoa vammoille tai huolehdit hevosesi lihaskunnosta ennaltaehkäisevästi, hevosammattilainen Anne Korpinen on käytettävissäsi. Opiskelen kiinalaista lääketiedettä ja tarjoan hierontapalvelut kaikenkarvaisille hevosille Jyväskylän seudulla. Minulla on paljon kokemusta ja alalta suoritetut opinnot. Hierontapalvelujen lisäksi tarjoan myös lomituspaketteja, joihin kuuluu ruokinta, tarhaus, siivous ja liikutus. Lomittajana toimin niin hevos- kuin karjatiloilla. Ota yhteyttä.